Moi! Tänään mä oon täällä mun kaverin Kohon kanssa ja tänään me tehdään vähän pelottavimpaa videota. Eli me soitetaan 5 numeroa, johon sun ei ikinä kannattisi soittaa. Eli ne on semmosia numeroita, jotka mukaan on niinku semmosia kirottuja niin sanotusti. Se oli ton idea. Niin, se oli mun idea, koska mä käyttäin semmosen video. Mutta nytten, kun me soitetaan vuorotelle ja 5, jos me saadaan tähän video 50 tykkäystä, niin me tehdään toinen osa. Toinen osa. Okay. Aleksi aloittaa. Eli tää ensimmäinen numero, niin se on tämmönen ko 0904444444. Eli se on semmonen kiinalainen numero, että se on semmonen, että se tätä numeroa kutsutaan Seth niin Kiinassa, ja se tarkoittaa, niin se kuulostaa vähän niinku death niinku englanniksi. Ja se on semmonen juttu, että heti se, jos se vastaa, niin se vaan joku kuuluu joku semmonen pelottava ääni, sitten se loppuu se puhelu. Ja sitten viikon sisällä nää kuolet johonkin onnettomuuteen. Näytä. Eli Kohan nyt soittaa tähän 090 4444444. Okei, laita Kajarille. Soitan. Valitsemanne numero ei ole käytössä. Kato, mehän sanottiin. Olkaa hyvä ja tarkastakaa numeroa. Ei, nää on aitoja. Nää on niinku ihan... Laita väliin, kokkela. Oppa. Entä väli? Eiku mikä? Nolla, yhdeksän, nolla. Sitten ei tähän voi laittaa väliin. Okay. Koeta sä sun puhelimella. Sulla saattaa olla jotenkin eri tavalla. Kokeillaanpa mun puhelimella. 84, 090. Joo. Noin. Siitä. 090, 444. 444. 1, 2, 3. Numero ei ole käytössä. Mä säikähin. No niin, siinä oli ensimmäinen numero. Ensimmäinen numero pelkkää p***. Älä kirroile. No, se oli kusetusta. Okei, eli tää toinen numero on tämmönen kuin 0802311199. Eli se on semmoinen numero, että se on jossain Intia, eikö oli se Nigeriassa? Joo, Nigeriassa se on, että kun ne soittaa sulle, niin se näkyy punaisena siellä, ja sitten jos siihen vastaa, niin sieltä tulee sellainen tosi korkea ääni. Niin, niin joka, ja sitten joka saattaa jopa tappaa tai antaa korviin jotain harhaa tai jotain semmoista, tai sitten jopa aivoihinkin saattaa tulla jotain vauriota. Mutta me nyt soitetaan tähän, ja niin, tämä on toinen numero. Katsotaan, mitä tapahtuu. Katsotaanko kusetusta. 0802 311 199. Ja soitetaan. Olkaa hyvä ja tarkastakaa numero. Täyttä kakkaa. No entäs toinen on? Ja sitten tää sama tarina, mutta siinä on sitten toinen numero. Eli laitapa se sieltä. 0802. Joo. 222. 5999. Kato, onko tääkin pelkää kusetusta? Valitsemanne numero ei ole käytössä. No niin, tääkin on. Ei vaan pelottaa, vaan oikeesti niinku pelottaa tää. Niin sillä ei toinen numero kolmanteen numeroon. Eli tää seuraava numero, niin se on 10 miljoonaa. Se on paljon helpompaa sanoa kuin 1, sitten 7 nollaa sen perään. Niin, ja katso kun selittää mikä se numero on. Se on kuulemma kuin asialainen numero, ja sitten jos siihen vastaa, niin kuin automaattisesti heti vastaa joku miehen ääni, ja se sanoo, että jos et heti, kun sä oot niin soittanut tähän numeroon, niin soita 15 ihmiselle ja käske soittaa tähän numeroon, sä kuolet. Eli katsotaanko tääkin pelkkää kusetusta. No niin. Me ei pysty käydä. Noin. Monen numero ei ole käytössä. No niin. Yes, oikeasti, että me onnistutaan tästä niin helpolla. Joo. Tääkään numero ei ole käytössä, pelkkää kakkaa. Eli vika numero. Katsotaanpa. Eli tää on nyt se vika numero. Se on 16666666666. Eli 10 nollaa ja 6, ei 1. 99 ja 6 perään. Ei oo totta, sä et osaa numeroita kyseisesti. No niin, se on.
No. Ja selitä, mitä tässä numerossa. No, se on niinku silleen, että sanotaan, että jos siihen soittaa, niin sitten siihen vastaa joku paha henki, joka sitten vaan niinku... Ei se paha henki, mutta semmonen devil, mikä niin. Se on. Joku paha, se on pelkkää pahuutta tätä koko ajan. Joka tuo epäonnea elämään. Ei, tuo kahvaa. No joo, ei, no niin, se ei. Se niin, soitetaan. Kaikki muut on mennyt suoraan. Ei nyt sitten soi. Ei vittu. Ei vittu. Älä vielä. Soita vielä kerran. Soita vielä. Älä halua kuolla. Ne ihan idiootti. Älä soita. Soitan jo. Oota. Meidän pitää saada jotta. Oota. Älä soita, onko se ihan... Okay, en soita. Hyvä. Äiti! Eli ihan äsken niin se vika numero se 16666666666 numero, niin se vastas. Ja koha rupesi pelottamaan hirveän, se rupesi itkeä ja sitten se lähti tonne vessaan. Mua pelottava sikana, mua on pelottava vaan tän kameramiehen kanssa täällä ihan yksi. Oh, olis mua pelottava hirveenä. Koho! Tosiaan löysi pää tohon. Mutta kiitos, kun katsoit tämän video. Nähdään seuraavassa videossa. Varo!